tauon taika. Pysähdy ja tuo huomio tähän hetkeen. Ota muutama syvä ja rauhallinen hengitys. Voit ehkä myös sulkea silmäsi. Tunne kuinka kehosi hengittää puolestasi. Sinun ei tarvitse tehdä mitään. Vain olla. Tuo huomiosi sitten kehosi tuntemuksiin ja huomioi miltä kehossasi tuntuu juuri nyt vain huomaa ja pitele lempeydellä, mitä ikinä se onkaan. Kiitä itseäsi ja palaa rauhallisesti tekemiseen. Voit tehdä harjoituksen missä vain, jo minuutti pysähtymistä riittää.